Euroopan kolmanneksi paras kuljettaja, Euroopan parhaalla autolla ja olisiko maailman parhaimmalla pakosarjalla. Olen Arto Martelius, Martelius Exhaust Oyn perustaja. Kerron teille muutamalla sanalla, mitä me ollaan touhuttu täällä viime aikoina. Kuluvan vuoden aikana on meillä Laurin kanssa roolit pikkusen muuttuneet. Lauri on ottanut enemmän vastuuta markkinoinnista, myynnistä, asiakaskontakteista ja mä oon itse siirtynyt enemmän tehtaan puolelle. Tarkoituksena on hienosäätää tuotteiden valmistustekniikkaa ja menetelmiä, jolloin tuotteiden laatu ja kilpailukyky pysyy hyvänä ja paranee. Me olemme käyneet melkein kaikki JT-tuuningin tuotteet läpi varmistaen laadun, sopivuuden sekä materiaalit. Lisäksi JT-tuuningin tuoterepertuaariin on tulossa muutama uusi tuote. Tuotannon puolella olemme tehneet aikamoisen remontin tehtaan layoutissa ja kyseinen homma on vielä kesken, että se on tämmöinen enemminkin jatkuva prosessi. Tarkoitus on selkiyttää tuotteet ja tuotteiden valmistus sekä tehtaan sisäinen liikenne. Viime aikoina toimitusjohtajaa tapaamaan tulleet on jo ohjattu hallin puolelle hitsausosastolle. Martelius Exhaustin puolella on tämän päivän kysyntä kohdistunut aika lailla klassikkoikäisiin autoihin. Ja meillä on tulossa muutamiin todella klassikkoikäisiin autoihin peltisarjoja ja muita vastaavia tuotteita. Ja pienenä valmistajana meillä on varsin rajallinen kyky osallistua kilpatiimien tukemiseen, mutta kuluneena vuotena me ollaan osallistuttu Finjector-tiimin Juha Rintasen auton valmistukseen pakosarjan ja pakoputkien osalta. Se sarja on todella kovilla. Me käytettiin siinä IC 441 putkeen ensiöinä ja IC 409 toisioputkissa. Ja se on varsin lujilla silloin, kun tämä paukkusysteemi on pahimmillaan ja pakosarja valkohehkusena, niin sinne tahtoi tulla sen paineiskun takia jo muodonmuutoksia. Ja sitten me tehtiin siihen päivitysversio. Otettiin edelleen lämmönkestävät materiaalit, mutta me paksunnettiin seinämän vahvuutta, jolloin sitten alkoi luotettavuus olemaan jo kohtuullista luokkaa. Drifting-auton pakosarja on todella kovilla. Jos se kestää enemmän kuin yhden kauden, niin varsin hyvä. Se ensimmäinen versio tehtiin niin, että siinä oli vaihtoehdot, että sen hukkaportin ulostuloputken pystyi laittamaan niin suoraan ulkoilmaan tai yhdistämään pakoputkeen. Mutta sitten kun tehtiin päivitysversio, niin se jätettiin toistaiseksi pois. Ja nyt me ollaan sitten päivittämässä se vielä uudestaan niin, että siihen tulee se putkeen liitettävä hukkaportin putki. Ja se tulee pysymään sitten, että nyt säännöt edellyttää jo ensi kauteen sen hukkaportin putken liittämisen pääpakoputkeen. On tullut seurattu sarjan kaikkia tapahtumia ja olen aika hyvin ollut jyvällä tosiaan, että missä mennään. Ja kyllä mä alusta alkaen olin sitä mieltä, että Jutsi tulee menestymään siellä. Kauden jälkeen päästiin vielä tiimin kauden päättäjäisiin ja sain olla ihan Jutsin kyydissä, eikä vauhtia säästelty radalla. Se oli nautinnollinen hetki. Sen verran mä analysoin sitä, että se moottori on varsin onnistunut. Sen toiminta ainakin siinä radalla, niin se oli kyllä, tuntui hienolta. Mutta suurin hatunnosto siitä menee Samulille. No joo, eri puolilla maailmaa olevat erilaiset tarpeet on meidän kohdalla
oikeastaan suht koht helppo ratkaista, koska monet meidän tuotteet on aika lailla uniikkeja. Ja kun asiakas haluaa jotain tiettyä ominaisuutta ja meidän tuotteessa se on, niin sillä ei ole oikeastaan väliä, että mihin päin maailmaa se lähtee. Mutta periaate on semmoinen, että se mitä asiakas ostaa ja mistä hän on maksanut, niin hänen tulee se saada. Et se on meidän periaate, että jos joku ei ole mennyt ihan kohdalleen, niin sitten se korjataan ja hänelle lähetetään uusi tuote. Automallien muutoksien kanssa pitää olla koko ajan hereillä. Et sieltä tulee helposti reklamaatioita, jos ei olla hyvin tarkkana, että mihin vuosimalliin ja mihin malliin tuote sopii. Laurin kanssa me pidetään huolta näistä päivitysasioista, ja jos asiakkaat ottaa yhteyttä ongelmien kanssa, niin se on meille loistava juttu. Rohkaisisinkin asiakkaita ottamaan yhteyttä meihin heti, jos näkyy joku epäkohta. Meidän etu on saada se korjattua nopeasti. Firman lähitulevaisuudessa on tarkoitus virtaviivastaa toimintaa. Ja meikäläinen ikääntyy nopeasti, jolloin Laurin rooli tulee kasvamaan edelleen ja meikäläisen työ muuttuu enemmän harrastukseksi. Ja toivottavasti tämä kehitys antaa asiakkaille lisää arvoa. Ehkä jatkossa näin ollen pääsen enemmän näihin Markuksen videoihin mukaan. Häiritsee vähän, kun Markuksen videoissa puhutaan niin nopeasti. Sinne tarvittaisiin hidas puhuja tasapainottamaan tilannetta. Kiitos, että jaksoit katsoa videon. Jos tulee tarpeita pakosarja tai pakoputkipuolelta, ota yhteyttä. Jos ei sopivaa löydy, niin todennäköisesti me voidaan tehdä.